Terve, se on Jussikalla täällä taas. Ja me tänään meillä on taas hyvin mielenkiintoista videota. Eli me ollaan jo kerran katsottu, että paljonko rahaa YouTubesta tienaa. Joskus ikuisuus sitten, se on noussut tosi paljon sen jälkeen. Mutta tänään me katsotaan, paljonko mä oon tehnyt rahaa mun tuottavimmasta videosta. Ja tähän väliin teidän pitää tietää, että se rahamäärä riippuu ihan vitusti, se heittää tosi paljon. YouTubessa se määrä rahaa, mitä sä saat, lasketaan sen mukaan, että paljonko 1000 näyttökerrasta maksetaan. Ja se, mitä 1000 näyttökerrasta maksetaan, riippuu niin kuin joka kuukausi siitä, mitä mainoksia on. Se riippuu, mikä kuukausi on. Esimerkiksi joulukuussa on tosi isot mainostulot, koska kaikki lelufirmat mainostaa leluja. Mutta sitten taas joulukuun jälkeen on tosi pienet mainostulot. Se heittelee ihan vitusti. Ja sitten toinen juttu on se, että mulla ei näy täällä mun uusimmat videot. Täällä uusin video on toi Chrome-video. Ensinnäkin sen takia, että no siinä kestää joku 24 tuntia, että se laskee ne tulot, mitä sä oot tehnyt siitä videosta sen jälkeen, kun sä oot upannut sen. Ja sit toisekseen suurin osa noista videoista, mitä te ootte nyt nähnyt, niin on vasta ajastettuna odottamassa, että ne tulee ulos. Me voidaan hypätä suoraan asiaan. Joten täällä on tämä kuu. Tässä ei oo siis yhtäkään tässä kuussa opattua videota vielä, tässä 2004, paitsi ehkä toi Chrome-video, mä en muista, tuliko se tässä kuussa. Tää on pelkästään vanhoista videoista, että kuinka paljon niitä on katsottu, niinku videoita, mitä mä oon ennen upannut, plus striimaamisesta, mitä saanut Superchatista, ja se oikeesti sä tienaat tosi hyvin Superchatilla, niin kiitos kaikille niistä. Ja mun kanavalla tällä hetkellä 1000 näyttökerran hinta on 2,77 €. Mikä on aika paljon Suomessa ainakin. Tosiaan, jos me hypätään täältä niin kuin aina kaikkiin videoihin, niin me voidaan kurkata luikauksella, että mistä videosta mä oon tehnyt eniten rahaa. Joten ylipäätänsä YouTubesta mä oon tehnyt, mitäköhän mulla on ollut tää kanava, 2 vuotta. Mä oon tehnyt 8,464 €, mihin ei siis todellakaan kuulu. Mä oon tehnyt jonkin verran sponsoroituja videoita ja sen semmoista, että myytiin niitä Unirit mikään huppareita, mistä mä sain rahaa ja sen semmoista. Mut tää on puhtaasti pelkkä AdSense. Ja 5,9 miljoonaa kertaa on katsottu mainoksia mun kanavalla. Mutta joo, YouTubesta itse mainoksista ei tienaa juuri ollenkaan. Oikeesti. Ja kuten näette, tässä mun keskiarvo koko ajalta on ollut 2 €. Toi 1000 näyttökerran hinta. Nyt me päästään tuottoisimpiin videoihin, mitä te kaikki tulitte katsomaan, ja kohta pääsette pois. Eli täällä on, katsokaa mitkä piikit. Nää on, kun mä oon upannut semmosia tosi suosittuja videoita. Juodaan vettä, kun ne se on normaalipanoin. Tässä on Niilo 22 luona kai. Ei kun Ruotsin laiva pärinät. Sitten tässä on Niilo 22 luona kahvilla. Tässä on, eiku tässä on Niilo 22 luona kahvilla. Tässä on juodaan vettä, kun se on normaalipainoinen. Ja tässä on Ruotsin laiva pärinät. Ja sitten täällä on Onnin luona kahvilla. Täältä näin. Meidän kaikista tuottavin video on Ruotsin laiva pärinät, joka ei ole mun katsotuin video. Se on aika helvetin kaukana mun katsotuimmista videoista. Mutta se on tuottanut 323,67 €. Eli aika saatanasti rahaa. Aika jännä, koska se on helvetin kaukana mun katsotuin. Silloin varmaan 200 000 näyttökertaa vähemmän kuin mun katsotuimmalla videolla. Okei, mä sain heti mainoksen. Tällä videolla on 364 000 näyttökertaa, eli se on aika kaukana oikeesti. Tää ei ollut ennen mun niin kun tuottavin video. Se on jostain syystä yhtäkkiä hypännyt ton numero 2 ohi, joka on tietty Niilo 22 kahvilla, mutta Niilo 22 kahvilla oli myös samaan aikaan sponsoroitu video, joten tää numero 318E on, se on aika väärä. Mutta joo, se oli kiva video tehdä oikeesti. Thanks Niilolle. Olisin tehnyt sen ilmaiseksi. Niilo on mukava mies. Ja täältä oikeesti näkee, että jos sä laitat jonkun muun tubettajan titlen tai nimen videon titleen, niin silti enää vitusti enemmän jostain syystä. Ehkä. Koska seuraavana meillä on Onnin luona kahvilla, josta mä olen tehnyt 245,03 €, mikä on sekin aivan saatanasti rahaa yhdestä videosta. Oikeasti. Silleen kun miettii.
Onniluona kahvilla oli kanssa aika hauska. Onni on mukava jätkä oikeasti. Ja seuraavana videona on vanha kunnon juodaan vettä, kunnes olen normaali painoinen, mistä mulla ei ole mitään haivaa, että se räjähtää niin kuin vaan. Mä menin vittu legit juomaan vettä. Miksi te katsotte videoita, missä mä juon vettä? Water. Ja seuraava videolistalla on Pinkku Pinsku, mikä on nyt aika helvetin kringeä katsottavaa. I mean, I still stand behind my points. Ja tää on mun katsotuin video. Tässä on kaikista niitä näyttökertaa, mutta se on tällä listalla vasta numero joku 5. Mikä on sinänsä aika mielenkiintoista. Ja se ei ole edes pieni ero, mikä siinä on. Siinä on monta 100 000 näyttökertaa enemmän. Mut joo. Ainakin tän draaman takia mä voin ylpeänä sanoa, että Pinkku Pinsku ja Ruusukukkanen on blogannut mut Instagramissa. Pinkku Pinsku ihan syystä, Ruusukukkasesta ei mitään hajua, se vaan laittoi, että se ohitti mut seuraajissa ja blokkasi mut. Mut, eikä siinä. Ja seuraava video on Fortnite-video, oikeesti me pelataan pubgia. Missä oli, no siinäkin oli muita tubetta ja siellä oli Luuki, Hurhur ja Peukka. Paitsi, että meillä meni kyllä ihan vitun päin persettä se peli, jos oikein muista. Ja seuraavaksi on totta kai kaksi autistia mikro. Tääkin on hyvä video, ja mä oon tehnyt siitä 138 euroa. Mutta tosiaan, jos mennään silleen nopeasti näitä muita läpi, täällä on tää Fortnite-tanssivideo, mistä mä oon tehnyt 137 euroa, silloin kun Fortnite oli tosi tosi iso juttu, erivässä nousussa. Laivailua 2, 137 euroa, ei ole niin vaikeeta. Mun ja Alisan video, tää oli myös sponsoroitu video, joten toi 133 euroa on aika vähän. Mä en tiedä, saanko mä sanoa paljon mä tein niistä, mutta se on aika vähän. Ja sit täällä on Fortnite-voitto, katsotaan vanhoja videoita. Paljonko teen rahaa? Mä oon tehnyt rahaa videoista, paljonko teen rahaa? That's pretty good. YouTubella ei rikastuta, jos sä uppaat kerran kuussa oikeesti. Jos sä teet Ylen kanssa diilin tai jonkun muun firman kanssa diilin, niin siitä saa aika paljon rahaa. Mutta mulle tulee ihan vittuna yhteistyöpyyntöjä, mutta mä otan tosi harvat niistä. Mulla on ollut tähän mennessä 2 partneria. No okei, itseasiassa 3, koska oli se kasinopaska, mutta joo. Mä maksaa ihan hyvin. Moposportti, Yle ja näin. Ja mä oon taas Ylen tossa 4 päivä striimissä. Me pelataan siellä CS:ää. Mä en ole pelannut CS:ää vuosiin, mutta mä olen siellä pelaamassa CS:ää. Ja se on tänä päivänä, koska mä en muista sitä nyt ulkoa, mutta mä voin editoidessa kertoa, niin mä oon siellä pelaamassa CS:ää. Me tavataan siellä. Ja, joo. Mutta tosiaan, kiitos kaikille, kun te katoitte. Mä todennäköisesti teen tähän videon jatko-osan jossain vaiheessa, sitten kun tämän viikon tulotkin on tullut esille. Ja silleen niin kuin kun mä oon daily apannut vähän aikaa, jos se onnistuu. Ja katsotaan, tiedänkö siellä yhtään enemmän kuin silleen, että uppaa 2 kertaa kuussa. Todennäköisesti mun tulot, mä oletan, että ne moninkertaistuu. Koska multa ei ole mennyt mainokset pitkään aikaa mun videoista. Mutta se myös riippuu siitä, että tuleeko mun kanava takas kuolleista. Joten, jos te pystyisitte auttamaan mua tuomaan mun kanavaa takas kuolleista, pistäkää please like. Tilakkaa mun kanava, painakaa kelloa. Mä en yleensä pyydä sitä, mutta se olisi tosi hienoa, koska sitten ehkä mä saisin taas näyttökertoja. Et joo, tää on varmaan tän kuun ainoa video, joka ei pääse 10 minuuttiin. Tää on aika surullista. Mä en saa tästä extra adsenseä, paitsi jos mä puhun vielä joku 30 sekkaa. Pitäisikö mun puhua joku 30 sekkaa? Mitä mieltä te olette sitten, jos mä puhun joku 30 sekkaa, koska mä luulen, että mä teen niin. Koska me ollaan ihan justiinsa 10 minuutissa, ja mä en halua lisää tähän mitään kontenttia. Ja kontentti on aika turhaa. Mites sulla on mennyt? Mä oon menossa 10 minuuttiin tässä näin. Mitä sulle kuuluu? Onko mennyt kesä hyvin? Miten menee nounat november? Miten on vasta ekassa päivässä? Tänään, koska tänään on ensimmäinen päivä. Alisa on tulossa tänne. Näin, pelataan Luigi's Mansionia tänään, joo. Hyvin, hyvin on mennyt. Ollaan kohta 10 minuutissa näemmä. Noin. Nyt ollaan 10 minuutissa. Puhutaan vielä vähän, jos mä leikkaan tätä tai jotain, niin sitten saadaan tähän, mutta hyvää nounat novemberia kaikille ja
Ei.